Mä oon liikuntalääketieteen erikoistuva lääkäri Rintaiskarin Miia ja lääketieteen tohtori, väitellyt tuossa muutama vuosi sitten. Ja mä otin tosiaan tämmöisen aiheen tänne Journal Clubiin, kestävyysharjoitteluun liittyvät vatsaoireet. Oli aika tuoreita artikkeleita tullut tähän liittyen. Itse asiassa alun perin lähdin ylintä artikkelia katsomaan ja lukemaan, eli se on tullut ihan viime vuoden syksyllä tuo Lipizzanin ja muiden tutkimus. Ja sitten lähdin laajentamaan tuossa toinen aika kattava review oli 2017 vuonna tullut aiheesta ja sitten vähän sivuun muutama muuta artikkelia sitten aiheeseen liittyen, mutta noihin pääasiassa pohjaan tämän esityksen. Ja tosiaan vatsaoireethan on tosi yleisiä kestävyysurheilussa, että jopa 70-80% kestävyysurheilua harrastavista raportoi jonkinlaisia vatsaoireita harjoituksissa tai kisoissa. Ja itse asiassa isompiakin lukemia on raportoitu, että jopa 96% tämmöisen Western States Endurance ultrajuoksuun osallistujassa, josta on siis 161 kilsaa, niin jopa 96% raportoi vatsaoireita, että varsin yleinen. Mitä pitempiin matkoihin varsinkin mennään tai intensiivisempiin, niin oireita tulee enemmän. Ja tosiaan oireet voi olla ihan ylävatsaoireita tai alavatsaoireita tai näiden yhdistelmiä ja hyvin monenlaista oiretta lievästä ylävatsan turvotuksesta ja närästyksestä niin sitten ihan hankaliin suolisto-oireisiin ja vatsakipuihin ja ripuihin, et laidasta laitaan. Ja täysin ei oikeastaan tiedetä, että miksi näitä vatsaoireita tulee harjoittelussa ja nimenomaan tietyn tyyppisessä harjoittelussa, mutta on sieltä tunnistettu mekanismeja, mitkä sieltä vaikuttaa, ja keskeisimpinä on nähty nimenomaan tämmöinen suoliston verenkierron kautta tuleva vaikutus ja toisena sitten tämmöisen eli neuroendokriinisen systeemin kautta tulevat vaikutukset. Ja harjoittelussa tapahtuu suoliston verenkierron vähenemistä, kun verenkierto ohjautuu lihaksiin ja sitä kautta sitten suoliston solut kärsii hapenpuutteesta ja se vaikuttaa niihin vatsaoireisiin ja sitten toisena tämä sympaattisen hermoston aktivaatioharjoittelu ja kisojen aikana nousee, joka vaikuttaa sitten ruoansulatuskanavan toimintaan. Ja sitten nämä reitit vaikuttaa toinen toisiinsa ja lisäksi sitten on todettu jotenkin nyt tässä mikropistotutkimuksen lisännyttyä, että mikropistoillakin näyttää olevan merkittävä vaikutus siihen, että ketkä on alttiita saamaan niitä oireita sitten harjoittelussa. Ja sitten toki ympäristötekijä ja muut elintavat vaikuttaa näihin. Ja tarkemmin tosiaan, mitä on tunnistettu, niin neuroendokriininen järjestelmä tosiaan on se toinen keskeinen mekanismi, joka siis säätelee itsenäisesti ruoansulatuskanavan toimintaa niin kuin aivoista riippumattomana säätelijänä ja vastaa siis ruoansulatuskanavan motorisesta toiminnasta ja sen säätelystä. Ja sitten kun tämä sympaattinen hermosto aktivoituu ja vapauttaa noradrenaliinia ja muita välittäjäaineita, niin se paikallinen verenkierto siellä suolistossa vähenee ja sitä kautta tapahtuu suonten supistumista ja sitä kautta verenkierron vastus kasvaa ja verenkierto sinne alueelle vähenee, mikä sitten taas vaikuttaa siellä suoliston toimintaan. Ja sitten se vaikuttaa siihen, että absorptiomekanismeja lasketaan siellä suolistossa limakalvolta. Ja sitten neuroendokriininen järjestelmä myös vaikuttaa tämmöisten erilaisten aineiden vapautumiseen, jotka vaikuttaa muun muassa sitten limakalvon liman eritykseen, mikä vaikuttaa taas suolen toimintaan ja miten ravintoaineet just imeytyy ja miten tunnistaa nälkää ja kylläisyyttä. Ja tosiaan sitten se, että miten se neuroendokriininen systeemi säätelee sitä ruoansulatuskanavan toimintaa, niin vähän vaikuttaa, että miten harjoitellaan. Eli kevyempi ja matalatehoisempi harjoittelu saattaa parantaakin sitä suoliston motiliteettiä, kun sitten taas mitä pidempikestoisempi ja intensiivisempi harjoitus on, niin sitten se systeemi alkaa inhiboimaan tätä ruoansulatuskanavan toimintaa ja silloin etenkin vatsaoireiden riski kasvaa. Ja etenkin on tunnistettu sellaiset kovatehoiset intervallit- ja sprinttiharjoitukset, niin etenkin hidastaa mahan tyhjenemistä enemmän kuin tämmöinen keskikovatehoinen tasavauhtinen harjoittelu. Ja sitten tosiaan absorptiomme, nyt lähtee liikaa. Tuossa. Ja tosiaan se säätelee niitä absorptiomekanismeja.
sieltä. No sitten tämä toinen keskeinen toki tähän verenkiertoon vaikuttaa just tuo neuroendokriininen järjestelmäkin ja siihen vasokonstriktion kautta, mutta että sitten kun se suoliston verenkierto uudelleen ohjautuu ja vähenee, kun se ohjautuu sinne lihaksiin, niin siis jopa 80% voi laskea verenkierto suolistossa harjoittelun aikana, jolloin siis solut kärsii hapen puutteesta, tulee soluvaurioita ja sitä kautta sitten se suoliston limakalvon epiteelin integriteetti häiriintyy, eli sinne tulee tämmöisiä vaurioita, jotka sitten vaikuttaa sen suoliston toimintaan ja terveyteen, ja sitten sitä kautta voi tulla myös suoliston verenvuotoja ja siis sen läpäisevyys kasvaa, ja sitten kun se läpäisevyys kasvaa, niin sinne alkaa tulla tulehdusta. Bakteerit pääsee translokoitumaan sen epiteelin läpi ja sitä kautta voi tulla endotoksemia, mikä sitten nähdään esimerkiksi veressä tämmöisenä lipopolysakkaridien vapautumisena sinne. Ja sitten taas nämä translokulaatio vaikuttaa taas sit siihen, että se edelleen stimuloi sitä immuunipuolustuksen aktivaatiota, saattaa vähentää sitä tulehdusta, josta tulee sitten osittain sellainen kierre sieltä, mikä ylläpitää sitä ongelmaa. Ja voimistaviksi tekijöiksi tässä, että miten se verenkierto just niin kuin reagoi ja paljonko oireita tulee, niin nuorempi ikä, silloin enemmän tapahtuu vasokonstriktiota. Sitten just se harjoituksen intensiteetti ja kesto, koska ne vähentää etenkin sitä verenkiertoa. Ja sitten nestehukka ja korkea lämpötila pahentaa entisestään oireita. Ja sitten juoksussa raportoidaan eniten ongelmia lajeista keskimäärin. Ja sitten vaikuttaa, että ohutsuolen limakalvon ravintoaineen absorptio tosiaan myös sitten sen neuroendokriinisen säätelyn järjestelmän kautta, mutta sitten myös niin tämmöisen transportterimekanismien kautta muuttuu ja tulee sitten tämmöistä malabsorptiota, että imeytyminen ravintoaineilta huononee. Ja sitten se voi näkyä esimerkiksi, että ei metaboloitua glukoosia erittyy virtsaan, kun sitä tutkitaan, että miten saadaan sokeri imeytettyä suolistosta. Ja sitten sillä mikropistoilla tosiaan on todettu olevan vaikutusta ja keskimäärin liikunta tukee terveempää mikropiston muodostusta. Ja siellä etenkin on tiettyjä bakteereita tunnistettu tämmöisiksi suojaaviksi. Sitten näiltä vaurioilta sitten tietyn tyyppiset bakteerit suolistossa taas altistaa vaurioille. Esimerkiksi jos siellä on enemmän E. coli-bakteeri, joka tuottaa tätä lipopolysakkaridia enemmän, niin silloin on sitten todettu alttiutta enemmän vatsaoireisiin, jos se on tyypillinen bakteerikanta siellä osana mikropistoa. Ja sitten tosiaan on tutkittu, että voisiko tämän perusteella probiooteista olla hyötyä mahdollisesti tämän limakalvovaurioiden estoon, mutta ihan varmuutta tästä ei ole, että aika ristiriitaiset on tulokset. Tietyissä tutkimuksissa on todettu, että jotkut valmisteet voisi auttaa, mutta sitten taas toisessa, että ei ole mitään hyötyä tai on jopa haittaa, niin tällä hetkellä näyttää, että jos mikropiston halutaan vaikuttaa, niin pitäisi olla monipuolinen terveellinen ruokavalio, jossa on kuituja ja tärkkelystä mikropistolle muuttamaan sitä terveempään suuntaan. Ja sitten taas toisaalta eräs tutkimus oli nostanut tässä just tänä vuonna julkaistu niin, että lisäravinteet ja makeutusaineet saattaisi huonontaa mikropistokantaa ja altistaa siten patologisemmalle mikropistolle ja siten altistaa vatsaoireille. Ja tämä nyt oli oikeastaan tuosta toisesta tutkimuksesta yhteenveto, että mitä ne mekanismit on, eli nämä kaksi keskeistä reittiä sekä näkyy tuo verenkierrollinen ja sitten tuo neuroendokriini, jotka sitten taas toisaalta vaikuttaa toisiinsa ja niin johtaa tähän oirekierteeseen sitten tai noihin patologisiin mekanismeihin. No tosiaan ehkä lyhyesti vaan mainintana, että tämähän ei ole sairaus, että sairaudetkin voi altistaa vatsaoireille ja etenkin jos oireet on hankalia tai tulee yhtäkkiä uutena aikaisemmin harjoittelussa ei ole mitään, niin toki niitä pitää tutkia. Mutta se ei ole tämän luennon oikeastaan aiheena. Ja tosiaan oireet voi vaihdella. Ne voi myös tulla viiveellä, ne ei välttämättä tule heti sen harjoituksen aikana, ne voi tulla sen harjoituksen jälkeen tai jopa niin kuin tunteja tai jopa päivänkin jälkeen harjoittelusta vasta. Ja etenkin sitten ehkä huomioida, että se verenkierron palautuminen ja neuroendokriinisen järjestelmän palautuminen lepotasoon niin vie keskimäärin noin tunnin vielä harjoittelun jälkeen, jolloin se suolisto on alttiimpi erilaisille ärsykkeille ja voi niin kuin aiheuttaa niitä oireita myös sitä kautta. Ja sitten jonkun verran näihin suolisto-oireisiin on raportoitu niiden tyypillisten vatsaoireiden lisäksi myös sitten suoliston ulkopuolisia oireita, kuten väsymystä, päänsärkyä ja kognitiivisia ongelmia. Ja sitten tosiaan tähän on todettu, että ne patomekanismit ja oireet on hyvin samantyyppisiä kuin ärtyvässä suolessa ja toisaalta se
on myös hyvin yleinen vaiva, mikä ehkä tulisi tunnistaa urheilijoilta, että se monella sitten näkyy niin, että oireita on muissakin tilanteissa ja silloin sitten ehkä tarkemmin miettiä näitä ruokavalioasioita sen oireen hallitsemiseksi. No tosiaan yläKI-kanavan oireita on raportoitu etenkin pyöräilyssä ja juoksussa. Kilpapyöräilyssä jopa 70% raportoi jonkinlaisia vatsaoireita. Ja tosiaan niitä nyt yleensä on ylävatsan turvottelut, rekurgitaatio, ylävatsan kivut, refluksi, närästys, röyhtäily tyypillisinä oireina. Ja osittain siihen vaikuttaa se, että harjoittelu lisää myös mahankaukun sisäistä painetta ja sitten muuttaa sitten sen alemman ruokatorven sulkijan toimintaa. Ja sitten taas, jos se painetta lisätään vaikka hyperosmolaarisilla juomilla, niin kun se vaikuttaa mahan tyhjenemistä hidastavasti, niin se altistaa näille ylävatsaoireille. Ja etenkin sitten ylävatsaoireita kasvaa riski huomattavasti kaksinkertaiseksikin, jos ei ole harjoiteltu energianottoa ja käyttöjen nesteiden ottoa harjoittelun aikana. Eli sille sitten kyllä pystytään adaptoitumaan, että pystytään käyttämään tai niin kuin juomaan nesteitä ja käyttämään energiaa reenin aikana, kun sitä harjoitellaan. Mutta toisaalta tutkimuksessa on kyllä todettu, että keskimäärin yksistään urheilu nopeuttaa niin kuin mahan tyhjenemistä, että sitäkin kautta adaptaatiota tapahtuu, että se on jo parempi keskimäärin urheilijoille, että se sopeuttaa elimistöä siihen, mutta että se vaatii harjoittelua, että sen kanssa se pärjää. Ja sitten tosiaan näitä niin kuin suoliston oireita on sit enemmän juoksijoissa, etenkin niin kuin kilpaa pitkää matkaa juoksevissa, niin on varsin yleistä, että tulee vatsakipuja tai ilmavaivoja tai kramppailuja tai äkillistä ulostamistarvetta ja sitten hankalimmillaan tosiaan verenvuotoakin suolistosta ja ripulia ja sit se voi jopa keskeyttää sitten kisan ja pahimmillaan jopa sairaalareissu voi tulla, jos on hyvin hankalat oireet. Ja etenkin naiset ja nuoret urheilijat vaikuttavat näille alavatsaoireille niin kuin alttiita. Tarkkaa syytä ei tiedetä miksi naisilla, mutta mahdollisesti sukupuolihormoneilla voi olla vaikutusta tai sitten mikropiston erot sukupuolien välillä. Ja sitten tosiaan se ikä sieltä kautta, että se nuorempi ikä on, tai nuoremman iällä sen neuroendokriininen systeemi on herkempi tekemään sitä vasokonstriktiota, kun taas sitten iän myötä se vaste vähenee, mikä selittää sen iän vaikutusta näihin oireisiin. Ja sitten on todettu, että mieliala ja stressi vaikuttaa selkeästi, kuten vaikka ärtyvässä suolissakin on nähty, että oireita on enemmän kun on stressitekijöitä, että se altistaa sitten vatsaoireita. Ja sitä kautta sitten niitäkin olisi hyvä kartoitella, jos vatsaoireita on hankalana. No sitten mitä keinoja on löydetty, millä sitä voisi sitten hallita, jos niitä vatsaoireita tuntuu hankaloittavan sitä harjoittelua ja kisaamista, niin kaikki mikä hidastaa mahan tyhjenemistä ja lisää sitä massaa suolistossa, niin, eli korkea kuitupitoisuus, rasvaiset ruuat, proteiinipitoiset ruuat, kun vaikuttaa tähän ja niitä olisi hyvä välttää ennen treeniä ja kisoja. Ja sitten siinä pääartikkelissa, mitä käsittelin, niin suklaa oli nostettu erityisesti esiin, koska ilmeisesti osa urheilijoista käyttää sitä tämmöisen ergogeenisenä aineena vähän niin kuin kahvia ja kofeiinia. Mutta toisaalta sitten niihin on liitetty enemmän vatsaoireita, että suklaa voi aiheuttaa ummetusta, närästystä, vaikuttaa sen alemman sulkijan toimintaan samoin kuin kofeiini ja kahvi. Joten niitä niin kuin pitäisi tulla harkiten käyttää kisoissa ja mielellään totuuttaen sitten siihen käyttöön. Ja sitten etenkin pitkissä kisoissa niin tulehduskipulääkkeiden käyttöhän urheilijoilla on aika paljon. Ja se selkeästi on riski vatsaoireiden lisääntymiseen, että sehän altistaa suoliston ja mahan vaurioille ja häiritsee sitä permeabiliteettiä ja sitten vaikuttaa mahalakun toimintaan. Ja toisaalta ei ole kyllä osoitettu, että tulehduskipulääkkeistä olisi mitään hyötyä estämään kisoissa tulevia niin kuin kipuja, joten silleen riskit on kohtuu suuret, mutta hyötyjä ei oikeastaan saada, niin niitä ei suositella käytettäväksi. Toki niillä on muitakin vaikutuksia, kuten muunlaistoimintaan, niin ne hyvä kartoittaa sieltä. No sitten nitraatteja on ehdotettu, että voisiko nitraattipitoisilla aineilla niin kuin typpioksidin vapautumisen ja tuotannon kautta parantaa sitten suoliston sitä perfuusiota, kun se laajentaa verisuonia. Toisaalta sitten monet nitraattipitoiset aineet on semmoisia, mitkä voi aiheuttaa vatsaoireita, etenkin punajuuri, pinonattisellerit, tämän tyyppiset, joten sitten toisaalta niiden käyttö voi altistaakin vatsaoireille, joten sitten oli todettu, että kannattanee ehkä mieluummin, jos nitraatteja haluaa testata tässä vatsaoireita ehkäisemään, niin käyttää jonkinlaisia vihannespuristeita tai semmoisia niin kuin valmiiksi prosessoituja
hyvin nitraattipitoisia shotteja, että sitten saisi ne hyödyt, mutta ei niinkään niitä haittoja. Ja sitten jos vatsaoireita ilmaantuu kisan aikana, niin sitten energian ja ruoan käyttöä tulisi siinä vaiheessa vähentää siinä kisan aikana, koska sitten jos se vatsaoireet on jo alkaneet, niin yleensä se energianotto sitten vähän pahentaa niitä ja sitten samalla hidastaa vauhtia, että se ylipäänsä energia riittää. Ja sitten toisaalta se, että kun se teho on yhteydessä vatsaoireiden voimakkuuteen, niin saadaan sitäkin kautta vähennettyä, mutta sitten toisaalta sitä ei voi liian pitkäänkään etenkään ultrakisoissa jatkaa, koska sitten on kyllä todettu, että jos energiaotosta on liian pitkä tauko ja energiaotto jää liian matalaksi, niin sitten yleensä kisa loppuu keskeytykseen, kun ei se energia sitten riitä sinne loppuun asti. Et tuokin on vähän tämmöistä taiteilua, että kauanko energianottoa voidaan vähentää ja kuinka paljon, että pääsee tuolta sitten maaliin. No sitten mitä oli tässä tosiaan suosituksia nostettu, niin siitä just ne raskaammat ruuat, niin 3 tuntia olisi hyvä olla väliä ennen harjoitusta, niin sitten ylemmän vatsan oireiden kuin suolisto-oireiden välttämiseksi ja sitten toisaalta niin kun, just ne hypertoniset nesteet toisena etenkin hankaloittaa sitä mahan tyhjenemistä ja lisää ylävatsaoireita. Sitten G-kanavan oireita välttääkseen, niin sitten toki tämä säännöllinen suolin toiminnan huolehtiminen olisi tärkeää, että siellä ei olisi siellä suolistossa massaa silloin, kun reinataan ja kisataan niin paljon. Ja sitten hypotoniset hiilihydraattipitoiset juomat tukee sitä suoliston perfuusion ylläpitämistä ja sitten ei aiheuta sitä osmoottista siirtymistä, kun ne on laimeampia. Ja sitten etenkin tämä gut training, eli suoliston harjoittaminen energianottoon on nähty tosi keskeiseksi nimenomaan näiden suolisto-oireiden välttämiseksi, että opetellaan sitä energianottoa ja parantamaan näitä imeytymismekanismeja sen harjoittelun aikana. Ja kyljenpistoksiin vähän samat keinot, että vältetään niitä raskaita ruokia ja sitten pieniä määriä nesteitä säännöllisesti, että vähennetään tuota dehydraatiota ja annetaan siihen suolistolle jotakin sisältöä ja tavaraa, mikä pitää sitä verenkiertoa siellä sitten yllä. No tämä tosiaan on musta muutamasta artista gut trainingin vielä perehdyin vähän tarkemmin, niin tosiaan mitä nyt tutkimuksissa siitä on todettu hyötyä, niin sillä on todettu, että se parantaa imeytymismekanismeja suolistosta, eli vähentää sitä hiilihydraattien malabsorptiota, jolloin niitä saadaan paremmin käyttöön ja toisaalta sitten kun suolistossa ei ole tämmöistä pilkkoutumatonta materiaalia, mikä lisää sitä osmoottista siirtymistä, nesteen siirtymistä takaisin suolistoon, sitä kautta voi aiheuttaa ripuja, kun se vähenee, niin vatsaoireet vähenee. Ja sitten se on todettu ihan selkeästi vähentämään näitä vatsaoireita kestävyyssuoritusten aikana ja niiden jälkeen. Ja sitten toki sen suorituskyvyn kannalta on nähty keskeiseksi, että suolisto oppii käyttämään energiaa harjoittelun aikana ja hyödyntämään sen, että se suorituskykyä saadaan pidettyä yllä ja sitä kautta etenkin pitkät kisat suoritettua ja toki sitten keskipitkätkin kovatehoiset kisat, niin että se energia sinne riittää. Ei vaikuta, että siitä olisi hyötyä selkeästi mahalaukun tyhjenemisnopeus muuttuisi, mutta toisaalta sitten sen nesteen käytön ja opettelutreenien aikana on todettu auttavaa sen mahan tyhjenemistä, joka silloin vähentää niitä ylävatsaoireita. Ja ei välttämättä ole vaikutusta suoraan sen suoliston integriteettiin, mutta toisaalta sitten kun oireita on vähemmän, niin ehkä silmäkavuikin pysyy terveempänä. Ja sitten tulee edukseen vaikutukset epäselvät. Ja miten sitä sitten tosiaan, mikä on se yleinen suositus, niin on, että jos on lyhyempiä intensiivisempiä treenejä tai kisoja, niin noin 30-60 grammaa hiilihydraatteja tunnissa. Ja sitten jos aletaan mennä yli 2 tunnin kisoihin, niin sitten 30-90 grammaa, mutta mieluummin kohti sitä ylempää ylärajaa tai jopa suurempiakin määriä, jos on siihen totuutettu suolisto, niin pystytään hyödyntämään treenien aikana. Ja tosiaan, jos on intensiivisempi kisa tai ultramatkoja, niin sitten kohti tuota isompaa määrää. Ja sitten on taas todettu, että tuossa pitäisi olla jo ainakin glukoosia, fruktoosia tai ainakin 2 erityyppistä hiilihydraattia yli 60 gramman hiilihydraattimäärissä per tunnissa, koska sitten se glukoosin maksimiabsorptiomääräksi on katsottu, että se on noin 60 grammaa hiilareita. Sitten se jää loppusuolistoon ja voi aiheuttaa niitä vatsaoireita, että siihenkin joutuu sitten totuttamaan sitä suolistoa. No sitten jos ajatellaan taas niin kuin ihan näiden vatsaoireiden estämisen kannalta, niin pienemmätkin määrät hiilihydraatteja näyttää riittävän. Että yksi tutkimus oli nostanut tänne, että 45 grammaa hiilareita tunnissa, eli 15 grammaa 20 minuutin välein näyttäisi merkittävästi vähentämään vatsaoireita ja sitä kautta ja niin kuin,
se on ehkä paremmin siedetty kuin nämä isommat määrät, että se voi olla ehkä semmoinen totuttelumäärä asteittain ja lähteä pienemmistä määristä kokeilemaan sitä hiilihydraattien käyttöä. Ja sitten tämä Rauch et al-tutkimuksessa itse asiassa oli verrannut sitä 90 grammaa hiilareita tunnissa versus painokilojen mukaan 1 gramma hiilareita per painokilo käyttöä, niin siinä vaikutti, että se painokilojen mukaan annettu hiilarimäärä olisi parhaiten siedetty, eikä niinkään isoa vaikutusta ollut suorituskykyyn, että sitten etenkin pienemmillä ehkä ihmisiä pitää miettiä, että onko se 90 grammaa semmoinen, että siedetäänkö sitä sitten kuinka hyvin, mutta hirveän yksilöllistä. Tosiaan kilpapyörällä nähdään, että 120 grammaakin hiilareita tunnissa on pystytty käyttämään. Ja sitten mikä toinen parantaa sitä suoliston toimintaa, niin käytettäisiin paljon hiilareita myös perusruokavaliossa, koska se sitten lisää sitä suoliston niiden glukoosi niin kuin transporttereiden määrää, eli nimenomaan SGLT1-transporttereiden määrää, mikä taas sitten parantaa sitä imeytymistä myös siellä harjoittelussa. Ja nimenomaan suositus ehkä olisi, että se pitäisi olla se perusruokavalion hiilarit tämmöisiä NS-puhtaita tai hyvistä lähteistä, eikä niinkään lisäravinteita, mitä ehkä urheilijoille markkinoidaan ihan sen mikropiston kannalta, että saadaan semmoinen parempi mikropisto sinne aikaiseksi. Ja oikeastaan mikä on kysymysmerkki, niin tarkkaahan tietoa ei mikään tutkimus ole antanut, miten tämä gut training pitäisi toteuttaa. Että se on hirveän yksilöllistä, että mistä määristä lähdetään ja paljonko voidaan lisätä ja mihin intensiteettiin. Se jää toistaiseksi vielä yksilöllisesti arvioitavaksi. Ja tämä oli tämän Jeugendropin review-artikkelista, että mitä gut training niin kuin auttaa ja mikä vaikuttaa mihinkin, mutta sillä tosiaan pystytään parantamaan näillä eri mekanismeilla niin sitä mahan tyhjenemisen harjoittelua ja toisaalta sitten hiilihydraattien hyödyntämistä ja imeytymistä ja sitä kautta vähentää vatsaoireita. Ja sitten lisäksi toki tuon hiilihydraattien käytön kannalta niin nesteytys ja nestetasapaino on keskeisiä, eli pitäisi olla meillä normaalisti nesteytetty, eikä ainakaan nesteväettä, kun reenaamaan kisaan lähdetään. Ja sitten siitä olisi hyvä pitää ainakin pidemmissä kisoissa huolta, koska sitten se dehydraatio tosiaan pahentaa niitä oireita ja altistaa limakalovaurioille ja lisää sitä endotoksemia riskiä ja sitä kautta tulehdusta. Mutta toisaalta sitten liikaa kannestettöminen ei ole hyvästä, koska sitten tiedetään, että hyponatremia on toinen ongelma, jos aletaan vetää etenkin pelkkää vettä ja niin kuin ilman natriumlisättyjä nesteitä paljon. Et se on sitten sekin tasapainoilua, mutta ultrakisoihin oli International Society of Sports Nutrition antanut suosituksen, että käytettäisiin 450-750 ml tunnissa nesteitä, vähän riippuen olosuhteista, koosta ja hikoilutaipumuksesta, jakaen tasaisesti. Ja sitten toisaalta mahan tyhjenemisen kannalta niin ehkä 1200 ml per tunti on ehdotettu maksimirajaksi, mitä maha pystyy tyhjentämään. Eli sitten jos on kuumat olosuhteet ja intensiivisempi kisa, niin sinne asti periaatteessa pystytään nostamaan. Sehän periaatteessa nesteen tarve on kisoissa osalla suurempikin, koska hikoilumäärät voi olla useita litroja, mutta vastaan tulee se mahan tyhjenemisnopeus monella paljon, kun sitä nestettä pystytään oikeasti sitten käyttämään. Ja sitten nesteessä olisi tärkeää tosiaan olla natriumia, että se saadaan imeytymään myös sitten hyvin sieltä ja ei tule sitä hyponatremia ongelmaa. No sitten on tutkittu, että vaikuttaako spesifiset ruokavaliot näihin ja tiettyihin ruokavalioihin liittyy riskejä. Että kasvisruokavaliossa nyt periaatteessa on paljon kuituja, jotka voisi altistaa oireille, mutta toisaalta monet kestävyysurheilijathan kokee, että ne itse asiassa saattavat voida paremmin. Ja sitten se on toki hiilaripitoisempi ehkä keskimäärin se ruokavalio, niin voi tukea sitten toisaalta sitä kautta vatsaoireita, vaikka siellä riskitekijöitä onkin. Tätä high fat diettia, train low, race high tutkimuksia on ollut, että saadaanko siellä tehostettua rasvanpolttoa. Mutta sitten toisaalta siinä on kyllä selkeät riskit vatsaoireet, jos ainakin siihen taipumusta on, niin ehkä skeptisyyttä pitäisi siinä sen kohdalla miettiä, koska sitten kuitenkin jos paljon rasvaa ja proteiinia on, niin vatsaoireita helpommin tulee ja sitten sen hyödyt on myös kyseenalaistettu tietyissä niin kuin lähteissä, että onko ravamma-riski esimerkiksi suurempi. No sitten FODMAP-ruokavalio on oikeastaan eniten tutkittu ja siitä on näyttää, että siitä on hyötyä ja sekin näyttö on vähän ristiriitainen ja yksilöllistä vaihtelua. Siinä on, että osa siitä hyötyy selkeästi, toiset ei välttämättä niinkään. Siihen osittain varmaan liittyy, että osa juoksijoista on kokeillut ja niin kestävyysurheilusta ja gluteenitonta ruokavalioa.
helpottamaan niitä oireita, mutta itse asiassa randomoidussa shokkoitussa tutkimuksissa ei ole todettu eroa niin kuin gluteenipitoinen tai gluteeniton ruokavalio, että siinä on mietitty, onko placebolla vaikutusta, tai sitten se, että viljoissa on näitä FODMAP-hiilareita, fruktaaneita, onko niillä itse asiassa isompi merkitys kuin sillä gluteenilla. Eikä kun vähitään fruktaaneja ja muita FODMAPeja, niin onko se sen vaikutus niihin vatsaoireisiin kuitenkin suurempi kuin se itse gluteeniton ruokavalio. No sitten urheilijat monet on raportoinut, että he käyttää laktoosista ruokavalioa, maitotuotteita, välttää proteiinipitoisia ja kuitupitoisia ruokia, mitkä toisaalta menee suosituksiin ihan hyvin, että ne on osoitettu olevan yhteydessä vatsaoireisiin, niin monet ovat ne subjektiivisesti kokeneet ja välttäneet sitten niitä etenkin ennen kisoja. Et vakuuttavaa näyttöä niin kuin silleen yksilöllisesti toisi fruktoosiintoleranssia tai muuta, tai sen välttäminen niin auttaisi siihen, niin ei ole tutkimuksissa saatu. No sitten mitä ne FODMAPit on, niin FODMAPit on siis fermentoituvia eri pituisia hiilihydraattiketjuja, jotka pilkotaan osittain suolistossa, mutta sitten se pilkkomaton osa, niin mikrobiomi sitten fermentoi näitä ja vapauttaa sinne kaasua ja vettä, ja sitä kautta tulee ne suolisto-oireet. Ja etenkin urheilutyyppisessä ruokavaliossa on paljon FODMAPeja, ja etenkin semmoisissa niin urheilun markkinoidussa tuotteissa, keeleissä, juomissa, hunaissa, taateissa, fruktoosia, erilaisia fruktaaneja ja muita sokeriketjuja, mitkä altistaa vatsaoireille. Ja tosiaan määrät saattaa olla huomattaviakin, että jossakin on yli 80 grammaakin per päivä näitä FODMAP-hiilareita tullut, että tuo 43 oli ehkä semmoinen keskimääräinen. Et niitä vähentämällä yleensä edes jonkun verran, niin saadaan ehkä oireita paremmin hallintaan. Et jos olisi tämmöinen ärtyvä suoli, niin sitten ollaan paljon tiukempia. Ja tosiaan näistä on se tutkittu näyttö, että moni niistä hyötyy etenkin niihin suolisto-oireisiin. Ja jotkut tutkimukset on näyttänyt, että jopa niin kuin jos lähdetään kuumiin kisoihin, niin jopa 24 tuntia näiden välttäminen saattaisi helpottaa vatsaoireita. Mutta että ei kaikille. Mutta semmoinen ihan kokeilemisen arvoinen, jos vatsaoireita on, ja sitten toki tavoitteena, että ei rajoiteta kaikkea, koska yleensä kuitenkin pystyy osaa syömään, että muuten ruokavalio alkaa aika rajoittunut, jos kaikki etetään pois niitä FODMAPeista, että sitten se on yksilöllisesti kokeilua, että mitä sietää ja mitä ei. Niin mielellään sitten, jos joutuu isomman viljan välttämään, niin ravitsemusterapeutti sitten matkaan. Ja tuo nyt on oikeastaan mitä FODMAPeja on, mutta siis periaatteessa viljoista nämä gluteenipitoiset viljat, siellä on kivelliset, siemenelliset hedelmät, valkokasvit, kaalit, erilaiset kuitulisät, makeutusaineet on tyypillisiä, laktoosi ja maitosokeri, niin niitä sitten yksilöllisesti vähän kokeile, mikä sopii ja mikä ei. Ja tämä nyt oli oikeastaan yhteenveto kuva siitä artikkelista, että mitä sitten kun vatsaoireita on, niin mitä siellä pitäisi tehdä. Et toki mietitään, että onko sairauksia, jos ei, niin sitten lähdetään miettimään, että mistä ne johtuu, onko sillä intensiteettikesto, nesteytyskunnossa, minkälainen ympäristö on, miten niihin puututaan, saadaanko nesteytyksiä niin hiilihydraattien otolla helpotettua näitä. Ja sitten niin kuin, mietitään kokonaisuutta ruokavaliossa ja millaisia dieettejä noudattaa. Ja tuossa on sitten oikeastaan ne kaikki lähteet, mitä sitten lopulta hyödynsin tähän, että siellä täältä poimintoja.